Hei sinä ihana ihminen ja tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla meikäläinen aikoo vastailla teidän esittämiin kysymyksiin, joita mä oon saanut mun Instagramin kautta ja täällä YouTuben yhteisösivulla. Ensinnäkin kiitos teille kaikille hienoista kysymyksistä. Minä oon lukenut ne kaikki ja musta vähän tuntuu, että kun kysymyksiä tuli niin paljon, että tästä videosta saattaa tulla aika pitkä, että ota mukava asento, haa itsellesi janojuomaksi kiehuvaa vettä ja ole valmis järkyttymään. Okei, okay. En mä teitä aio järkyttää, mä en oo järkyttävä ihminen, mutta ajattelin kyllä puhua suoraan asioista ja niin kuin rehellisesti ja avoimesti, että en ala kaunistelemaan tässä nyt sitten yhtään mitään. Kysymyksiä tuli niin kuin tosi laidasta laitaan, joten tällä kuva videolla mä vastailen aika just niin kuin satunnaisiin kysymyksiin, mutta tulevaisuudessa mä ajattelin, että voisi tehdä silleen tiettyjä teemoja näihin kuva videoihin, mutta nyt menee ihan randomisti kaikkia ja ei mitään. Joten aloitetaan. Ihan ensin mä kerron teille, että mä oon siis 27-vuotias, asun Helsingissä ja mä oon 170 senttiä pitkä, mun horoskooppi on leijona, eli mun synttärit on 11. elokuuta, mun nouseva horoskooppi on skorpioni, mut muista horoskooppiasioista en tiedä sen enempää. Mitäs muuta mulla kysyttiin tosi paljon? Sanoinko mä jo, että mä oon 170 senttiä pitkä? Joo, no niin, mut nyt tulee muita kysymyksiä. Millä alalla työskentelet? No, mä olen siis koulutukseltani medianomi, ja sit mä oon myös suorittanut audiovisuaalisen viestinnän perustutkinnon, eli media-assistenttikin olen, niin mun ala on tämmönen media ja markkinointi. Mä oon viimeiset 2 vuotta ollut markkinointikoordinaattorina yhdelle firmalle, ja mä oon siellä tehnyt kaikki somemainoksia ja kampanjoita, ja rakentanut nettisivuja, tehnyt graafista suunnittelua, kuvannut videoita, valokuvannut, järjestänyt tapahtumia ja niin kun kaikkea tällaista niin kun media- ja markkinointi- ja someen liittyvää. Mutta nythän mut on siis lomautettu, eli minä en tee tällä hetkellä yhtään mitään, että ansiosidonnaisella porskuttelen eteenpäin, että mun tulot putos niin kun yli tonnin tämän myötä. Et ainoat tulot, mitkä mulla tällä hetkellä on, niin on ansiosidonnainen ja tämä YouTube. Et viime kuussa mä sain ensimmäistä kertaa rahaa näistä mun videoista. Se oli vaan vaivaset 140 €, että jos sä nyt haluat tukea mun työttömyyttä ja mun elämää, niin mä arvostaisin todella paljon, että sä tilaisit tämän kanavan. Nyt mä kerron kans teille, että mistä tuli idea tubettamiseen. Mähän oon siis media-assistentti ja medianomi, eli niin kuin videoiden tekeminen on aina ollut mulle todella niin kuin mieluisaa puuhaa. Sen lisäksi mun isi on ollut 50 vuotta MTV3:lla ohjaajana ja tuottajana, niin meillä on kotona ollut aina semmoinen huippuhieno kamera, millä me ollaan voitu ihan niin kuin lapsesta asti kuvaa. Eli videoiden tekeminen on ollut mulle niin kuin semmoinen rakas harrastus jo ihan pienestä pitäen. Mut sitten mä en ikinä oikein kehdannut laittaa YouTubeen mitään videoita, koska mua pelotti, että mua aletaan arvostelemaan, että mä saan jonkun huomiohuoran maineen. Ja muutenkin silleen, että mua vaan kuumotti ihan sikana, että mitäköhän ihmiset alkaa musta ajattelemaan, jos mä alan tekemään YouTube-videoita. Että mua vähän hävetti se. Sitten mä olin yksi päivä baarissa mun yhden kaverin, tai oikeastaan aika monenkin kaverin kanssa, mutta mä istuin siellä mun kaverin kanssa, ja se oli silleen, että mitä sä niinku haluat tehdä sun elämälläs, että niinku, mikä on sun unelma, ja näin. Ja mä sanoin silleen, että mun unelma olisi, että mä voisin tehdä sisältöä itse, vaikka YouTubeen. Okei, nyt mä alan hikoille sitten. Täällä on ihan siis törkeen kuuma sitten, että älkää ihmetellä, kun mä alan pulputtaa hikitippoja. Niin se kysyi, että mikä on sun unelma, ja mä kerroin, että mä haluaisin tehdä itse videoita, vaikka YouTubeen ja näin. Ja se kysyi, että no miksi sä sitten tee niitä? Miksi et sä tavoittele sun unelmia? Ja mä kerroin, että mä vähän pelottaa ja vähän tälleen ahistaa ja näin. Niin se oli silleen, että mitä hittoa, että toihan nyt on ihan hölmöä. Niin siis oikeesti, täällä on varmaan 40 astetta lämmin. Niin se kaveri halusi rohkaista mua. Se halusi, että mä tavoittelen mun unelmia. Ja se sanoi mulle, mä toivon, että mä en nyt ala itkeä. Se sanoi, että tehdään tällainen diili, että teet yhden videon joka viikko 10 viikon ajan. Ja mä annan sulle nyt 500 €, että sä alat tekemään videoita. Ja 10 viikon kuluttua, kun sä oot tehnyt 10 videoa, niin mä annan sulle toiset 500 €. Ja mä olin aivan häkeltynyt, että mitä hittoa, että miksi sä näin teet, että en mä voi tätä niin kuin vastaanottaa, että mitä sä niin kuin, mitä? Niin se halusi vaan
rohkaista mua, että Irene oikeesti nyt tavoittele sun unelmias ja ota tästä 500 euroa, että nyt älä mieti enää mitä muut ihmiset susta ajattelee, että nyt vaan oikeesti tee se. Ja minä köyhänä opiskelijana olen ihan häkeltynyt, että oot sä tosissas, että mulla niinku kädet alkoi tärjätä, mä oon vaan silleen, että mitä hittoa. Mutta koska mä olin köyhä, vähän lost ja näin, niin mä otin sitten ne rahat, ostin sillä kameran ja aloin kuvaamaan. Että niinku, noin kilttiä elettä niinku kukaan ei ole koko mun elämäni aikana tehnyt, että varsinkin tollanen puoli tuttu, että ei me edes silleen oltu mitään sydänystäviä, vaan sille, että me oltiin oikeasti tavattu, me ollaan tälläkin hetkellä tavattu alle 10 kertaa tyyliin, mutta se oli vaan niin, en mä tiedä. Se oli, siis se on vaan niin ihana ihminen. Mä oon edelleen, mä oon ikuisesti kiitollinen siitä, että se niin kun inspiroi ja auttamaan oikeesti tekemään mun unelmista totta. Ja sit mä kuvasin. Sit mä aloin kuvaa. Mä oon enää kiinnostunut yhtään, mitä ihmiset musta ajattelee. Ja mä oon ikuisesti kiitollinen sille jätkälle. Ja se sanoi, että sitten kun sä oot menestynyt, niin sun täytyy tehdä tää sama jollekin toiselle. Eli antaa se sama rahasumma eteenpäin jollekin. Ja auttaa sitten niitä, niiden unelmissa. Ja todellakin aion tehdä sen. Mutta tämähän nyt ei ole vielä niin kuin mun, tämähän ei ole minun työ, tämä on ihan pelkkä harrastus ja näin, että tota, kyllä mä edelleen töitäkin haen aktiivisesti, mutta unelma olisi se, että voisi elättää itsensä ihan kokonaan, vaan tekemällä itse videoita. Joo. Että sellainen, siksi aloitin. Jotain tyhmää, mitä teit koulussa ja kadut sitä. No, mä kyllä kadun sitä, että en ihan hirveästi opiskellut koulussa, että mun keskiarvo oli 7,1, kun mä pääsin yläasteelta. Mutta niin kuin, että kyllä se kaduttaa vähän, että ei ollut niin hyvä koulussa, että se mun keskiarvo oli toi 7,1 siksi, koska mä oon hyvä niin kuin käsitöissä, musiikissa, ruoanlaitossa, liikunnassa, missäs muussa mä olin hyvä, niin kaikissa kielissä. Olin hyvä, mutta niin kuin, että matikka, fysiikka, kemia, historia, yhteiskunta ja uskonto, en mä niistä, mä en tiedä mitään, mä en edes tiedä, kuka on Suomen päämies, okei, kyllä mä nyt sen tiedän, mutta siis niin kuin silleen, että jos mun pitäisi näyttää kartalta, että missä on Sisilia, niin en mä sitä osaisi näyttää. Okei, eikö se ole Italiassa jossain? Onko? En mä tiedä. Ootko saanut jälkiistuntoa, ja jos oot, niin mistä aiheesta? Olen istunut monta kertaa jälkiistunnossa. Kerran esimerkiksi me oltiin menossa koulun rajojen ulkopuolelle, kun piti päästä rääkille, niin oltiin koulun rajojen ulkopuolella, ja opettaja sai meidät kiinni, ja opettaja kysyi, että mitä te täällä teette, niin me oltiin vaan, että niin, että nähtiin tuossa tosi mielenkiintoisen näköinen lintu, ja lähdettiin sitten seuraamaan sitä lintua, kun me haluttiin tietää, että mikäs lintu tää niin kuin on. Niin sen takia me ollaan nyt täällä ryteikössä seisoskelemassa. Ja sitten kun piti, mä sain siitä sitten jälkiistuntolapun, ja se piti viedä äitille allekirjoitettavaksi, niin siinä sitten luki, että olivat koulun rajojen ulkopuolella katselemassa lintua. Mut siis silleen, että yksi typerä asia, mitä me tehtiin kanssa koulussa, oli silleen, että jos halusi käydä tupakalla, siis meillä oli tämmöinen niinku cool crew, missä niinku oli tällaisia kovanaamoja, jotka välillä poltti tupakkaa, niin meidän koulu oli tälleen pitkulaisen mallinen. Tässä on etupiha, näin, ja sitten tässä on tietenkin etuovi. Mutta sitten täällä sivuilla on myös käytävät ja sivuovet. Niin välitunneilla me saatiin olla täällä etupihalla ja täällä koulun sivuilla, mutta ei koulun takana. Niin täällä koulun sivuilla sitten meillä oli niin kuin oma röökipaikka, niin siellä oli yksi ihminen, joka vartioi koulun etupihaa, yksi ihminen, joka vartioi sitä koulun sivuovea, yksi ihminen, joka vartioi koulun takapihaa, ja yksi ihminen, joka vartioi yhtä pientä polkua, niin kuin, että meillä oli neljästä suunnasta tyypit vartioimassa, että tuleeko opettaja vaiko ei. Niin sitten, kun tyypit polttaa siellä ja nähdään jo kaukaa, että tuolta tulee opettaja, niin kaikki pystyisi tumppaamaan, ja me ei ikinä jääty kiinni siitä. Toinen idioottimainen juttu, mitä me tehtiin, oli sille, että jos haluttiin polttaa taas tupakkaa välitunnilla, niin otettiin hirveä määrä ihmisiä ja mentiin niin kuin yhteen ympyrään silleen kaikki tiheesti yhteen palluraan näin. Niin kuin. Ja sitten se keskimmäinen ihminen siellä ringin ihan keskellä meni vähän kyykkyyn ja poltti siellä tupakkaa. Sitten näkyi vaan savupilvi, mutta sitten ei näkynyt, että kuka siellä niin sitä polttaa. Ja opettajat ei voinut laittaa kaikkia jälkiistuntoon, koska siellä oli paljon ihmisiä vaan seisoskelemassa silleen, että eihän mä oon tehnyt tässä mitään väärin, eikö mä saa seistä tässä. Sitten yksi idioottimainen juttu oli, että mä ja mun kaverini otettiin hajuvesipullo
spreettiin tyttöjen vessan peilit ja seinät ihan täyteen sitä hajuvettä, sammutettiin valot ja sytytettiin stenkulla tuleen se kaikki hajuvesi. Nyt se näytti makeelta, kun palavaa hajuvettä vaan valuu pitkin seiniä alaspäin. Että tostahan olisi kyllä se koko WC voinut syttyä tuleen, mutta eipä syttynyt. Sitten me märistettiin myös, kasteltiin siis käsipaperia, tehtiin niistä palloja ja viskeltiin niitä vessan kattoon. Että siellä oli koko katto täynnä semmoista märkää paperia, kun se tarttuu kiinni sinne ja sitten se kuivuu sinne. Siivoja joutuu aina jollain kättä pidemmällä rapsuttelemaan niitä katosta pois. Mitäköhän muuta tyhmää me tehtiin. Mutta en mä kyllä muista nyt, mutta että ei mua ne jälkiistunnotkaan haitannut, koska siellä välillä sitä jälkiistuntoa piti semmoinen aivan ihana puutyöopettaja. Mä olin niin umpin rakastunut siihen opettajaan, että mua ei haitanut ollenkaan istua jälkiistunnossa, kun siellä mä vaan tuijottelin sitä opettajaa. Kun muutit kotoa ensimmäisen kerran, niin minne? Mä sain yksiön Helsingin Itä-Pasilasta. Jos et tiedä Helsingin Itä-Pasilaa, niin katsoppa Googlen kuvahausta. Se on ehkä Helsingin niin kuin semmoinen suurin betonihelvetti. Siis se on niin ruma betoniviidakko, ettei niinku toista kaupungin osaa oikeastaan ole, joka näyttää yhtä rumalta. Että niinku ihan karseen näköistä paikkaa. Mutta siellä on kyllä kuvattu aika paljon elokuvia kans, just sen takia, kun se on niin karun näköistä seutuu. Ootko koskaan mennyt kuolla? Joo, oon. Me oltiin Turkissa mun siskon kanssa, ja siellä oli siis rannalla tällaisia varoituksia, että vihreällä saa mennä uimaan, keltaisella omalla vastuulla ja punaisella älä mene uimaan. Mutta minä ja mun sisko ollaan uiniprimusmaistereita, niin osattiin silloin uida tosi hyvin, tosi pitkään, osattiin sukeltaa tosi syvälle, pelastaa henkiä ja näin, että niinku, meitä ei paljon jotkut aallot pelota. Ja sitten me leikittiin siellä aalloissa, että oltiin siinä rannalla, sitten tulee iso aalto, joka vetää meidät. Ja sitten me ollaan ihan mukkelis siellä aallossa, ja sitten se pamauttaa meidät takas rantaan. Ja sitten se taas vetää meidät sinne, ja taas mukkelis siellä aallossa, ja sitten se pamauttaa rantaan. Mutta tälleen pikkuhiljaa me oltiin siirrytty sitä rantaviivaa pitkin yhteen suuntaan. Ja sitten siellä toisessa päädyssä olikin todella iso aallonmurtaja. Siis niin kuin kivestä ja betonista tehty iso laiturin näköinen niin kuin seinämä. Tai semmoinen niin kuin laituri, mutta iso on vaan betonia ja kiveä. Niin Sulve pääsi sieltä aallokosta pois silleen, että hän ei niin kuin osu siihen aallonmurtajaan. Mutta mä en saanutkaan itteeni pois sieltä vedestä, koska se aalto oli niin voimakas, että aina kun mä pamahin rantaan, niin se veti mut takas taas sisään. Niin sit siellä tuli 3 metriä korkea niin kuin valtava aalto, joka imas mut mukaansa, ja sitten se pamautti mut aivan täysillä näin lähelle sitä aallon murtajaa. Ja sit 2 henkivartijaa tulee ja repii mut sieltä vedestä äkkiä pois. Et jos mä olisin osunut siihen aallon murtajaan, niin mä olisin ihan 100-prosenttisen varmuudella kuollut. Et sellaista. Sen jälkeen me ei enää menty sinne, kun oli punaiset merkit. Et kyllä sitä vähän säikähti. Et kun ei sitä tajunnut, sitä näki vaan niinku yhtäkkiä, että oh my god, mä lähestyy tota. Ja mitään ei pystynyt tekemään, koska se aalto oli niin voimakas. Lempivaatteet. No siis mä teen ihan erillisen videon mun niinku tyylistä ja näin, mut mun niinku lempivaatteet on silleen, mä oon yrittänyt karsia tosi paljon mun vaatteita kyllä, että mulla ei olisi niin hirveätä vaatevuorta, mutta niinku mun tyyli on silleen jotain nahkasta, etkö nahkahousut, nahkakengät, Martensen, jotain tällaista, sit jotain tällaista söpöä, vaaleanpunasta, naisellista, feminiinistä, ja sitten niittäjä, kettinkäjä, tällaisia pantoja ja kaikkea niinku, tiedättekö sitten, you know. Mutta tästä tulee erillinen video. Sitten tykkään myös tämmöisestä niin kuin streetwear, sporttivaatteista, niin kuin Adidaksen vaatteet, kappa, kalkani ja kaikkea tollaista. Että nekin on jees, mutta siitä tulee erillinen video. Missä maissa olet käynyt ja missä haluat käydä? Okei, nyt lasketaan. Ruotsi, Viro, Venäjä, Englanti, Amsterdam, Saksa, Ranska, Kypros, Kroatia, Unkari, Espanja, Kanarian saaret, lasketaanko ne yhteen vai onko se 2? Puola, Praha, eli Tsekki. Onko Praha Tsekissä? Siis tätä voisi meinaa, onko Tsekki Praha? Kai.
Niin, okei, nyt mä oon taas ihan hirveän kuuma. Ja missä mä haluaisin käydä? Mä haluaisin kiertää koko maapallon. Et mä oon päättänyt silleen, että siis mä haluan kyllä varmaan lapsia jossain vaiheessa elämää, mutta mä haluan sitä ennen kiertää koko maapallon. Et sen jälkeen mä alan vasta lisääntymään, kun mulla on tosi paljon niin kun, kokemusta kaikesta. Et niin. Mitä kieliä osaat? Jag pratar flytande svenska. Mina föräldrar är båda finspråkiga. Men då när jag var ung så satt de mig och min syster i ett språkbad daghem. Och där lärde jag mig svenska. Sen har jag gått också alla skolor på svenska. So that's why I... Niin. Och obviously I speak fluent English. Because I've been studying English since I was 10 years old. So... Und guten Tag, ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich bin studiere Deutsch ein Jahr an der Fachhochschule Arcada. Und también yo hablo un poquito español. Я тоже немного говорю по-русски. Olen käynyt siis venäjän alkeet, saksan alkeet ja epsanin alkeet koulussa. Mutta mä muutenkin siis tykkään ihan sikana harjoitella uusia kieliä, etenkin silloin kun lähtee johonkin uuteen maahan, niin se on aina hauskaa ulkomailla vähän tehdä vaikutusta paikallisiin ihmisiin, kun opettelee jotain kieltä, niin on aina ihan, oh my god! Se on baarissa aina hauskaa, jos ei niinku tunne ketään paikallista tai tällainen, niin mä menen aina hölöttää baarimikoille ja niitä niinku sitten impressaamaan mun skillsseille. Ja nyt te saatte arvata, mitä kieltä tää on. Sziasztok! Hodži vadži, Irene vajok, örvendek. Ja tää kieli kans, arvatkaa mikä tää on. Svidjamisi ovdje. Siis kaikki on aina niin silleen haltioituneena, kun mun niin kun tää lausuminen on aina silleen on point. Uskotko Jumalaan ja mitä ajattelet kirkosta Jumalaan ja Jeesukseen liittyvistä asioista yms? Mä en usko Jeesus Kristukseen. Eikä mulla ole varsinaisesti mitään uskontoa, mutta ei ole myöskään mitään uskontoja vastaan. Että usko mihin haluat, minä en tuomitse ketään. Mä itse uskon karman lakiin, karman 12 lakiin, vetovoiman lakiin. Ja mä uskon, niinku, että luonto ja aurinko on niinku Jumala. Ilman aurinkoa ei olisi mitään. Ja sit mä uskon myös siihen, että ihminen on paljon enemmän henkinen otus kuin mitä tämmönen fyysinen otus. Että ihmisellä on semmoinen korkeampi minä, semmoinen henkinen minä, jolla on yhteys niinku universumiin ja tähän koko maailman kaikkeuteen. Että me kaikki ihmiset ollaan yhtä ja näin. Ja sitten ihmisellä on tämä fyysinen kehonsa ja oma ego. Ja monet ihmiset ruokkii vain ja ainoastaan sitä omaa egoonsa. Pitää olla hyvä työ, pitää olla kaunis koti, pitää olla hyvännäköinen poikaystävä, pitää olla rahaa, pitää olla mainetta, pitää olla mammona ja näin. Ja ihmiset keskittyy hyvin paljon siihen omaan egoonsa pelkästään. Mutta aika harva ihminen oikeasti harjoittaa sitä henkistä minänsä, että oikeasti meditaatiolla sä saat yhteyden niin kun koko universumiin ja niin kun semmoiseen korkeampaan voimaan. Että mä suosittelen opettelemaan meditoimaan, koska sen avulla oikeesti sä oot niin connected to the universe. Voitko reagoida sun Idols-koelauluun? En voi. Siksi, koska mulla ei ole sitä videota missään. Ja koska toinen syy, että miksi mä alkaisin muistelemaan tollaista kokemusta. Mä oon kerran tehnyt yhden storytimen siitä, että se saa nyt riittää. Että mä en niinku, se hetki mun elämässä ei ollut millään lailla merkittävä, että miksi mä alkaisin erityisesti vielä niinku promouttaamaan mun epäonnistumisia. Että mun storytimet noista noloista niinku teinipissisajoista ja niinku kännistoreista, niin se on eri asia kuin se, että mä nyt oikeesti alkaisin tässä näin vielä muistelemaan sitä, kun mä olen epäonnistunut jossain, joka oikeasti aiheutti mulle vielä niin kuin pahaa oloa tosi pitkäksi ajaksi, niin en aio reagoida siihen, että mun mielestä tämä asia voisi nyt olla loppuun käsitelty. Noniin. Mielipiteesi 5G:stä. Mä oon miettinyt tätä asiaa, että viittinkö mä edes puhua tästä asiasta, koska niin monella ihmisellä on niin vahvat mielipiteet tätä asiaa kohtaan. Mutta mä ajattelin, että mä oon nyt rehellinen ja mä kerron teille oikeasti, että mitä mä ajattelen. 5G-hän on siis, tulee mahdollistamaan ihan sikana kaikkea. Se tulee mullistamaan
esimerkiksi autot niin, että ei tarvitse enää kuskeja. Se tekee esineiden internetin mahdolliseksi, että sä voit lähettää tekstiviesti sun paahtoleipää ja näin. Ja se tulee olemaan niin kuin huippusiisti juttu. Mutta onko se tarpeellista? Tarvitaanko me sitä siihen, että me pystytään kommunikoimaan kaikkien meidän kodinkoneiden kanssa? Ei, ei todellakaan tarvita. Mun mielestä kaikki langattomat laitteet pitäisi vaan niinku tuhota. Koska niistä ei mitään muuta kuin haittaa meidän aivoille ja meidän mielelle. Mutta on toinenkin syy. 5G-verkkoja ei ole tutkittu riittävästi, että voidaan 100% varmuudella sanoa, että nämä olisi turvallisia ihmiselle. Että kun 2G-verkko, 3G-verkko, 4G ja nyt tulee vielä 5G-verkko, ne tulee lisäämään tätä säteilyä, mille me altistutaan niin kuin ihan hirveästi. Sen lisäksi se kuluttaa myös paljon enemmän energiaa, joten se on ilmaston lämpenemisenkin kannalta huono juttu. Ja vaikka te nyt sanoisitte mua hulluksi, vainoharseksi, foliohatuksi, niin miettikääpä tätä. 5G on pysäytetty jo monessa eri maassa ja kaupungissa. Ja nyt mä luettelen teille paikkoja, missä se on jo pysäytetty. Osittain se on pysäytetty koko maassa tai sitten kyseisen maan kaupungissa ja valtioissa. Ja nämä paikat on Italia, Nigeria, Slovenia, Kreikka, Irlanti, Belgia, Sveitsi, Saksa, Englanti, Alankomaat, Venäjä, Malta, Australia, Kreikka, Kypros ja USA. Et se on pysäytetty noin monessa eri paikassa, että onko noitten kyseisten maitten hallituksessa pelkästään vainoharhaisia foliohattuja, vai onko siellä päättämässä mahdollisesti ihmisiä, jotka välittää ihmisten terveydestä, eikä niinkään rahasta. Ja muistakaa, 5G on miljardibisnes, josta hyötyy teleoperaattorit, niin kuin Telia, Elisa, DNA, kännykkäfirmat, Nokia, OnePlus, kaikki hyötyy siitä, että 5G-verkot laitetaan tulille. Joten mitä luulette, haluaako nämä kaikki yritykset suuren kansan tietouteen sen faktan, että tämä on haitallista? Ei tietenkään. Ja rahalla sä saat hiljennettyä ihan joka ikisen ihmisen. Se on vaan määrästä kyse, että millä summalla sinä hiljennet. Mutta mä en nyt tässä väitä, että 5G-verkot on vaarallisia, koska mä en ole tiedemies ja mä en osaa ihan suoraan sanoa, että onko näin vai ei. Mutta vuonna 2011 WHO, eli World Health Organization, eli maailman terveysjärjestö, luokitteli sähkömagneettisen säteilyn mahdolliseksi karsinogeeniksi. Karsinogeeni on siis syöpää aiheuttava asia. Luokkaan 2B. Tässä samassa luokassa 2B on muun muassa lyijy, DDT ja bensiinimoottoreiden pakokaasut. Eli samassa ryhmässä on tämä säteily kuin bensa, DDT ja lyijy. Ja tämän jälkeen on tullut paljon enemmän tutkimuksia myös, jotka viittaa siihen suuntaan, että sähkömagneettiselle säteilylle altistuminen olisi haitallista niin kuin ihmisiin, eläimiin ja luontoon. Mutta voihan se tietenkin olla, että huolenaihetta ei ole, että nämä jutut on täysin tuulesta temmattuja. Ja että tämä on joku mega iso salaliittoteoria ja netti on täynnä valheuutisia ja näin. Mutta muistakaa se, on täysin yhtä suuri mahdollisuus, että 5G-verkot tulee olemaan koko ihmiskunnan typerin keksintö. Kyllähän tupakkaa ja asbestiakin luultiin aluksi terveelliseksi ja hyväksi jutuksi, mutta sitten kun ihmiset alkoi sairastumaan, niin tajuttiin, että hei joo, tämä aiheuttaakin syöpää. Että mä itse en kannata 5G-verkkoja niin kauan, kun ei ole oikeasti tieteellistä näyttöä, että ne on turvallisia. Ja nyt 11 suomalaista lääkäriä on tehnyt kansalaisaloitteen, jossa vaaditaan, että 5G-verkkojen rakentamista lykätään, kunnes niiden biologisista vaikutuksista on oikeasti kunnolla näyttöä. Joten jos sun mielestä olisi hyvä asia tutkia tätä asiaa enemmän, niin allekirjoita se kansalaisaloite, se on tässä alhaalla. Koska ainakaan minä en halua olla mikään koekaniini. Miksi sun nimi on Freesimuija Instassa ja TikTokissa? Minä ja Sulvei, mun pikkusisko, oltiin Amsterdamissa, istuttiin jossain baarissa ja ajankuluksi heitettiin vähän freestyle-räppiä toisillemme. Ja sit Sulvei sanoi jonkun räpin ja sit siinä oli Freesimuija. Ja sit mä olin vaan, että oh my god, haha, mähän olen Freesimuija. Sit mä vaihoin sen mun Instagramiin ja TikTokiin nikiksi. Ja okei, se on vähän hölmönikki kyllä.
Mutta mun mielestä nyt on aina turha vaihtaa, kun mä oon sen niin monen eri paikkaan kirjoittanut jo. Niin, kuin niin monessa eri videossa lukee freesi muija, että se on ja pysyy, vaikka se on vähän Urpo nimimerkki. No niin, sitten siirrytään tällaisiin rakkausaiheisiin kysymyksiin. Eli seurusteletko tällä hetkellä? En seurustele. Oon ollut sinkku varmaan 2 vuotta. Mutta ois se kyllä kiva, että seurustelis. Että mulla on... Mä en tiedä, olisi se kyllä kiva vaihteeksi taas seurustella jonkun kanssa. Ja oon mä ehkä vähän ihastun tai kiinnostunut yhdestä tyypistä. Mutta tiedättekö, kun mä luulen, että se tyyppi on fuckboy. Mä niin toivon, että se ei olisi fuckboy, tai jos oot fuckboy, niin tee se selväksi heti alussa, ettei pieni Irene mene turhaan ihastumaan. Että niin... Veikkaan, että se saattaa olla. Ootko seurustellut? Siis mulla on ollut 5 poikaystävää, semmoista, niinku, kenen nimet mä muistan. Mutta mun pisin parisuhde on yli kestänyt 2 vuotta, että en ole vielä löytänyt sitä oikeaa. Voisitko olla naisen kanssa parisuhteessa? Siis ajatuksen tasolla kyllä, että oon mä niinku naisten kanssa viettänyt hyvin romanttisia hetkiä, mutta en ole ikinä tavannut ketään ihmistä silleen, että siitä tulisi mitään niinku suhdetta. Mutta en mä niinku biseksuaaliksi itteeni kyllä luokittelisi. Että mä oon enemmänkin sitä, että mä rakastun niinku ihmiseen enkä sukupuoleen. Mutta niinku, ajatuksen tasolla niin voisin kyllä ihan hyvin seurustella naisen kanssa. Että naiset on ihania, naiset on kauniita. Ja ne on, siis mä oon kunnon girl power -ihminen. Että muutenkin yksi asia pakko sanoa tähän väliin. Että niinku, mua inhottaa sellaiset ihmiset, jotka sanoo, että mä en tykkää hengellä naisten kanssa, kun siellä on aina draamaa, että mä tykkään paljon enemmän miehistä. Siis silleen, että silloin sä oot hengailu idioottien kanssa, mutta älä nyt sano, että puolet maailman väestöstä on sellaisia, kenen kanssa sä et voi hengailla. Koska esimerkiksi minun kaikki naispuoliset kaverit on ihania ja älykkäitä ja huumorintajuisia. Ja me yhdessä aina vaan puffataan toisiamme ylöspäin, eikä puhuta mitään draamaa. Että toi on niin lapsellista oikeesti. Että jos sä et tuu naisten kanssa toimeen, niin pitäisiköhän sun silloin katsoa vähän peilin, että miksi et sä tuu. Että vika saattaa silloin olla hyvinkin sinussa, eikä kaikissa maailman naisissa. Hei, haloo. Minä rakastan naisia kyllä. Milloin menetit neitsyytesi? No, mä olin 14-vuotias, kun mä menetin neitsyyteni mun sen aikaiselle poikaystävälle, joka oli 18-vuotias. Ei sattunut ollenkaan, ja muutenkin se oli tosi mukavaa, kun joillekin ihmisille saattaa tulla verta, kun se imekalvo puhkee ja tälleen vähän olla kivuliasta, mutta mulle ei ollut ollenkaan, ja kaikki oli kivaa. Mutta sitten sen jälkeen, kun oltiin puettu päälle ja näin, niin sitten se jätkä kysyy, että miten sä et yhtään vuotanut verta, miten sun ei yhtään sattunut, että oot sä niinku valehellut mulle, että sä oot kuitenkin antanut sun neitsyydessä jollekin toiselle. Ja mä oon silleen, että hei, joo, jätkä, että mä oon niinku just antanut sinulle minun kukkasen, ja niinku, että tälleenkö sä niinku osoitat sun kiitollisuuden niinku syyttelemällä mua valehtelijaksi. Että onpa kiva. Niinku mitä? Milloin sun menkat alko? Mä olin 12-vuotias, kun ne alkoi. Mä makasin sängyllä illalla ja mahaan sattui ja selkään sattui. Ja mä mietin, että tuleeko mun niinku ripuli vai mitä. Mä olin ihan siis kivun kouristuksissa. Ja sitten mä menin vessaan, yritin niinku pinnistää kakkaa, mutta mitä ei tullut. Ja sitten kun mä pyyhin, niin mä olin silleen... Täällä on verta! Mulla alkoi menkat! Sitten mä menin heti iloisen äitin, että mulla alkoi menkat! Mä olin niin onnellinen, kun ne alkoi, koska parilla mun kaverilla oli alkanut jo, ja mulla ei ollut alkanut, niin sit mä pystyin heti seuraavan päivän koulussa silleen, että jaa, mäkin olen nyt aikuinen nainen, että minullakin on nyt kuukautiset. Että teille lapsukaiset, joilla alkaa nyt niinku menkät tai on alkamassa tai ei ole vielä alkanut, niin älkää oikeasti piilotelko sitä tietoa teidän vanhemmilta. Menette heti kertomaan. Mä pidin TikTokissa kerran liveä ja siellä niinku tyypit kertoo, että ne ei uskalla kertoa vanhemmille, että on menkät alkanut. Niin herran jumala, kertokaa heti. Heti, koska sun vanhemmat tulee olemaan vaan iloisia, että oi, minun pikkutyttö on kasvamassa aikuiseksi. Kertokaa se heti vaan. Lähdetkö treffeille?
lähden, mielelläni lähden treffeille, mutta pieni varoituksen sana, että mä oon aika nirso ihminen, että mä en ihan kenen tahansa kanssa lähde treffeille, että mulla on kyllä niinku pienet kriteerit, että esim. Mä oon itse 170 senttiä pitkä, niin sen miehen on oltava mua paljon pidempi ja mielellään myös vanhempi, koska mä oon seurustellut mun ikäisten kanssa tai näin, niin ja mun pitusten kanssa, niin mulla tulee tosi semmonen niinku äitirooli siinä, että mä oon niinku isompi kokonen ja sit mä oon niinku siis mulla tulee vaan semmonen niinku huolehtija, semmonen niinku caretaker-olo. Et mä en halua sellaista, mä haluan tuntea oloni niinku pieneksi, kauniiksi, naiseksi, enkä niinku kenenkään mutsiksi. Ja se on hyvin yleistä, kun hengailee niinku samaikäisten kanssa, koska miehet ja naiset, jotka on samalla tasolla, niin miehet on aina vähän lapsellisempia. Aina, ja se on fakta. Et siksi mä haluan kyllä, että mun poikaistava on vähän vanhempi kuin minä. Että se olisi vähän fiksumpi kuin minä sitten. Et mä saan olla se suhteen törttöilijä. Sitten pitää myös olla niinku pitää olla aktiivinen ihminen, että mä en jaksa katsoa, jos ihminen pelaa vaan PlayStationia aamusta iltaan. Sitten pitää olla tavoitteita, pitää olla menestynyt, pitää olla niinku älykäs, pitää olla fiksu, pitää olla hauska ja niinku et voin lähteä treffeille, mutta on vähän nirso olen kyllä. Mut saa ollakin. Mä oon rehellinen siitä mitä mä haluan ja näin, että ei se mitään vikaakaan. Onko sulla ollut yhden illan juttuja, jos on niin montako, jos edes osaat laskea niitä kertoja? Itse asiassa on ollut yhden illan juttuja kuule niin monta kertaa, että en mä niitä oikeasti osaa aina laskea. Että huom, mulla ei ollut poikaystäviä niin paljon, on ollut vain ne 5. Että niinku, on mulla ollut varmaan 150 eri yhden illan juttua. Että ei mä siis toi asia hävetä ollenkaan, että niin kauan kun sä oot avoin, et satuta ketään ja oot rehellinen, niin ihan sama se on sitten, että kuinka paljon sä niin kun vietät aikaa eri ihmisten kanssa. Että niin mitä väliä? Että niin kauan kun sä oot rehellinen, avoin ja kiltti, niin sä voit tehdä ihan mitä sä haluat. Mut heti jos sä oot valehtelemaan ja satuttamaan ihmisiä, niin sitten se on huono asia, enkä kannusta yhtään sellaista toimintaa. Oon ihastunut 2 jätkään, mitä teen? No kuule, semmoinen homma. Kun sä oot ihastunut vasta, niin sillä ei ole mitään väliä, että oot sä ihastunut 1 vai 10 ihmiseen. Että ihan rauhassa oot ihastunut ja tutustu niihin molempiin. Koska voi olla, että ne molemmat on loppupeleissä idiootteja. Siis mä tarkoitan sitä, että ei tarvitse tehdä mitään valintoja tässä vaiheessa, että valita yksi tai toinen. Että niinku tutustut rauhassa molempiin ja sitten katsot, että mihin se etenee. Jos vaikka toinen niistä pojista rakastuukin suhun ja toinen pojista ei rakastukaan suhun, niin sitten se on helppo valinta, että menenpä sitten tuohon suuntaan. Tai sitten teet niin kuin minä, pyydät molemmilta pojilta nätisti, että voitteko te molemmat olla mun poikaystäviä? Jos ei se onnistu, niin sitten täytyy keskustella niiden molempien kanssa, mutta ihastumisvaiheessa niin tutustut rauhassa molempiin ja oon vaan ihastunut niihin ja ihastu vaikka vielä 3. ihmiseen. Se ei ole yhtään väärin. Minkälaiset olisi sun unelmatreffit, jos olisi vaan taivasrajana? No se olisi jotain kyllä tosi ekstremeä, että niin kuin mies tulee hakemaan mut vaikka moottoripyörällä, sitten me lähdetään ajamaan jonnekin, hypätään laskuvarjohyppy yhdessä auringonlaskussa, sitten me laskeudutaan jonnekin kivaan paikkaan, sitten siellä me lähdetään moottoriveneellä jonnekin ja sitten syödään ihanasti jossain ja ollaan yötä siellä laivalla ja sitten me lähdetään maailmanympärysmatkulle eikä tule koskaan takaisin Suomeen. Jotain tollaista, tosi vaatimatonta. Mutta mä tykkään kaikesta hullusta, ekstremestä. Mä haluan kokeilla kaikkea uutta ja tollaista noin, että ne olis mun unelmieni treffit. Kuuma ilma pallossakin olisi kyllä kiva käydä vähän. Joo. Lyhyt story sun ensisuudelmasta. Mähän on siis pussaillut kyllä poikia ihan niin pienestä pitäen, että esimerkiksi 2. luokalla, kun me oltiin 8-vuotiaita, niin mulle ja mun kaveri oli pusupäivä. Me pussattiin joka tiistai kaikkien meidän luokan poikia, ja kaikki pojat mukamas vihas sitä, mutta sitten joskus, kun me oltiin unohdettu, että tänään on tiistai, niin sitten kaikki on silleen, onko tänään taas pussauspäivä? Älkää vaan pussatko mua eka! Mutta niin nehän rakasti sitä huomioon kuitenkin koko ajan. Mutta siis tämmöinen oikea kielisuudelma, niin oli 11-vuotiaana mun ensimmäisen semmoisen kunnon poikaystävän kanssa. Me oltiin lähdetty Lintsille, me oltiin Vekkulassa, ja siellä Vekkulassa siinä aika alkupäässä, missä se lattia pyörii näin, niin me jäätiin siihen. Pussaili ihan hirveän pitkäksi aikaa.
sitten tota, mulla oli ihan kunnon kuolla rinkulla tässä suun ympärillä, koska ei me osattu pussailla ja tälleen. Niin sitten mä kotona googlasin, että mitä tehdä, kun poikaystävä jättää hirveän kuolla rinkulan suun ympärille. Niin sitten siellä oli joku, että otat haukun omenasta ja sitten harjoittelet sen omenan kanssa pussailua. Niin mä mietin, että pitäisikö mun nyt lähettää linkki mun poikaystävälle, että purasitpas omenasta palanen ja vähän... Oi niitä aikoja. Okei, surkein treffikokemus. Mä mietin kans pitkään, että kerroks mä tän vai enkö, mutta kerrotaan nyt sitten. Mä en halua olla ilkeä tai haukkuu ketään, mutta anteeksi nyt vaan, mutta nyt mun on pakko olla. Koska muuten mä en saa kerrottua tätä tarinaa. Mä olin laittanut treffi-ilmoituksen yhdelle sivulle. Ja siinä sivulla niin mä olin kertonut itsestäni, että minkälainen mä oon. Ja sitten mä olen kirjoittanut sinne kriteerit, että minkälainen toivoisin sinun olevan. Että älä ota yhteyttä, ellei nämä kriteerit täyty. Ja siellä oli, että pitää olla mua pidempi, eli yli 170 senttiä pitää olla mua vähän vanhempi, että ei mun ikäinen tai mua nuorempi. Pitää olla niin kuin aktiivinen, menestynyt toiminnan mies, eikä mikään tommonen työtön muusikon retale, tai siis silleen, totta kai nekin on ihania ihmisiä ja näin, mutta siis niinku, että kirjoitin vähän vaan, että haluan, että sä olet niinku määrätietoinen, menestynyt, komea, ihana, niinku kunnon siis niinku tällainen David Beckham-tyyppinen ihminen, dream big. No, sitten sieltä yksi mies lähetti mulle viestiä ja se lähetti itsestään myös valokuvan. Se valokuva oli otettu aika kaukaa ja sitten kropattu tosi niin kuin lähelle näin. Ja siitä näkyy vaan yläkroppa ja kasvoista niin kuin tämän verran näin. Ja mä ajattelin, että okei, no toi on ihan ok näköinen, että ei ole mikään niin kuin läskikasaa, ei ole mikään suohirviö ja näin. Että no ihan ok, että jos se niin kerran kaikki noin mun mainitsemat kriteerit täyttyy, niin totta kai me voidaan tavata, vaikka siinä kuvassa ei oikein saanut silleen selvää. Mutta siis siitä näkyy silleen, että perusäijä, että ei ole niin kuin, ei ole pahan näköinen. No mutta sitten me sovitaan treffit tonne Tokoin rantaan. Ja sitten mä näen, se sanoi, että hän on ollut nahkatakki päällä, että siitä tunnistaa. Ja sitten mä näen, että siellä yhden tota jätskikiskan edessä seisoo selkä minua päin. Joku mies, jolla on nahkatakki, mä ajattelin, että aha, tossa se on. Kävelin sitä kohti. Ja sitten mä huomaan, kun mä lähestyn sitä, että jaa, että jätkä on ehkä 1,65 metriä pitkä. Ja mä mietin, että ahaa, että olit sitten ton yhden kriteerin ainakin unohtanut. Mutta mä olin silleen, että no ei mitään, että en voi niinku pituudesta nyt niinku alkaa tälleen marisee, että sehän voi olla aivan ihana ihminen muuten. Ja sitten mä lähestyn sitä, ja sitten se kääntyy ympäri. Ja mä näen, että ei jumaa, että toi jätkä on ehkä 65-vuotias. Että niinku, mä oon nyt sitten mennyt jonkun eläkeläisen kanssa treffeille. Että niinku, mä kirjoitin, että sä oot olla mua vähän vanhempi, mutta en mä nyt tarkoittanut, että mä minkään seniilipapparaisen kanssa haluan mennä treffeille. Ja sitten se tulee mua lähemmäs, ja halaa mua. Koronan aikaan se halas mua. Ja mä oon ihan, että mitä. Ja sitten... se jätkä hais aivan umpi homeiselle märälle vanhalle mökille. Siis se homeen haju. Siis se oli niin voimakas, että vaikka se halas mua ja meni sen jälkeen metrin musta niinku poispäin, niin mä haistoin sellaisen niinku oikeesti. Ei, siis se niinku... Tiettekö, kun jos sä asut homeisessa kämpässä pitkään, niin sä et välttis ite edes haista sitä hometta, kun nenä tottuu siihen. Niin mä veikkaan, että se jätkä ite edes tiennyt, että se haisee ihan hirveän pahalle. Sitten mä katoin sen housuja ja sen kenkiä, niin ne oli aivan kurassa. Ja ne oli ihan semmoset kunnon likaset, rämäset työvaatteet ja työkengät. Siis silleen mun mielestä on aika epäkohteliasta, että minä... Näin laittautuneena, oikeesti vietän aikaa suihkussa ja näin, ja harjaan hiukset, kiharan hiukset, laitan meikit ja näin. Tuun laittautuneena sinne, niin toinen tulee ihan paskaset vaatteet päällä. Että toi on aika mun mielestä niinku disrespectful sille, että mä kuitenkin yritän tässä. No, se oli siis likainen, vanha ja haiseva, ja mä ajattelin, että ok, tuolla jätkällä on pakko olla sitten todella... Charmantti luonne, että kun on pokkaa tulla ton näköisenä treffeille, ja vielä
viis veisata niistä kriteereistä, joita mä olin sinne laittanut, että tuolla on varmaan sitten oikeasti asenne kohdallaan, se on varmaan niinku ihan mahtava tyyppi ja näin. Ja siis sitten me otettiin kahvit ja vähän käppäiltiin siellä. Tokoranta on tälleen kesäisin ihan täpötäynnä ihmisiä. Siellä on paljon ihmisiä, nyt varsinkin korona-aikaa, niin se ranta on ihan täynnä ihmisiä. Niin mä olen kovaääninen ihminen ja mulle sanotaan hyvin useasti, että Irene, pidä nyt se turpas kiinni ja on hiljaa. Niin mä siis siedän hyvin voimakkaita ääniä, koska itse olen niin voimakas ääninen ihminen. Mut voi Jeesus, se mies oli niin kova ääninen, että mä olin vaan, nyt vittu. Se oli ensinnäkin kova ääninen ja se siis kailotti niin kovaa, että kaikki meidän ympärillä huomasi, että jaha, nää on ensitreffeillä. Ja sitten, ja nyt lapset, älkää kuunnelko tätä, tai jos kuuntelette ja äiti on tuossa vieressä, niin laita hiljimmalle nyt. Se jätkä alkoi kyselemään multa, että saako sua sitten kuristaa, saako sua sitten tukistaa sängyssä. Ja mä oon ihan, että mitä, että nyt oikeesti, että kaikki kuulee, mitä sä puhut. Kaikki kuulee ihan täsmälleen, mitä sä puhut. Sitten se vielä sanoo, että niin, että mulla on autotallissa tollainen itse rakennettu seksikeinu, että voitko tulla sinne sitten, niin laitetaan sitten siihen seksikeinuun kiinni ja voidaan siellä sitten vähän. Ja mä oon vaan silleen, että ai seksikeinu! Ai että minä tulisin sinun kanssa minnekään! Kuule, hyvä herra, hyvästi! Ja sitten mä lähdin siitä pois. Niin kuin, että ah, mä hikoilen nyt, kun mä puhun niin paljon. Et niinku, on jätkällä pokkaa. Siis niinku, ei jumalauta. Mä olin aivan järkyttynyt. Siis, mulla on mennyt usko online-deittailuun kokonaan, että mä haluan löytää mun seuraavan boyfriendin ihan tuolta kadulta tai joltain luontopolulta tai jostain verkostoitumistilanteesta tai jostain. Minä en mene enää ikinä netin kautta treffeille. Jos menen, niin mä haluan sitten jonkun videohakemuksen siihen alkuun, että mä näen millainen ihminen se on. Nyt mä oon lörpöttänyt 52 minuuttia, Jeesus! Tämä video loppuu nyt tähän. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ja jos sulla on jotain kysyttävää jostain aiheesta tai kommentoitavaa, niin laita kommenttikenttään, minä kyllä vastaan. Varsinkin, jos on jotain mielenkiintoisia juttuja. Ja tilaa mun kanava ja seuraa mua TikTokissa ja Instagramissa nimellä Freesi Muija. Ensi kertaan!